Hyvä ystävämme Ismo Lehkonen esittelee seuraavaksi hiukan perusasioita näiden kahden joukkueen ylivoimiin liittyen. Ylivoimapelaamisesta. Yksi tärkeimmistä osaamista tietenkin aloitukset ja aloituksen jälkeiset tapahtumat, eli voitetaan, tulee tasuri tai tappio, niin se pitää olla suunniteltu. Sitten on päätypelaaminen, eli pyörittäjällä pitää olla välittömästi laukaisuhdat ympäristä hyökkäysaluetta, ja kun kuti lähtee, niin maskipelaamisen tärkeys, se on ehdoton, että se pitää olla laadukas, ja sitten kun se on laadukas, niin sen jälkeen tullaan siihen laadukkaaseen kakkoskiekkopelaamiseen, eli kaikkien tiet johtaa sinne maaliedustaan, kun laukaisu lähtee. Eli ollaan tässä käyty Tepsin pelaamista läpi nytten, ollaan purettu sitä, niin lähdetään siitä liikenteeseen. Eli tässä on peruskuvio, mitä TPS käyttää, eli leftin kaveri pyörittää, täällä me huomataan Petrus pyörittää, maskimies löytyy, kultakypärä on siellä, jonka tarjonta on tuohon etutolpalle, neljön keskellä löytyy mies, jolla on laukaisuuhka, me huomataan Heikkinen tuolla taustalta, silloin sauma ajaa takatolpalle ja sitten toinen pakki pystyy liikkumaan tuohon niin sanotusti takakolmioon. Ja tästä kun lähtee liikkeelle, laukaisu tulee olla vahvoja kakkoskiekoissa, lähtee uusi kuvio pyörät, käytetään viivaa, liikutaan vähän, tulee takakolmio, haetaan Heikkistä tässä ja huomataan toi, että tuosta pystyisi pistämään joko etutolpalle, josta tulisi saman tien ykkösellä syöttö tai pystyisi nousee, tai sitten annetaan tuohon neljön keskelle, mistä tulee suoraan syötöstä veto. Mennään eteenpäin. Täältä tulee laukaus ja huomataan vahvuus tuolla maali edessä. Ja tähän kun tämä jää, tässä me huomataan, tätä kutsutaan sateenvarjoksi. Sateenvarjo pyörittämiseksi ja tälleen mennään eteenpäin. Ja tässä on peruspelaamista TPS, mitä TPS hakee silloin, kun siellä on myös filppulaa ja palvetta. Ja ennen kaikkea tuo Heikkisen laukaus on erittäin pelottava. Se on niin painava ja siitä tulee laadukkaita kakkoskia, kun se menee tolppien väliin. Ja sitten mennään jukureitten ylivoimaan seuraavaksi. Siinä on aika selvät perusperiaatteet. Jos niillä on sauma ajaa sisään, niin ne ajaa saman tien sisään ja suoria hyökkäyksiä. Mutta se, että mitä ne hakee viivan kautta kuteja paljon. Ja erittäin vahvaa maskipelaamista. Et siellä on tämmöinen peräkkäinen tupla maski, toinen on vähän ylempänä ja maalivahti on blokattu erittäin. Mennään eteenpäin. Eli toi maskimiehen tarjonta käyttää tulee tuonne vähän syvemmälle, että saadaan tuota neliötä vähän tiiviimmäksi. Tulee tuolta, huomataan, että neliö on tiiviinä ja nyt tulee suoraan syötöstä veto. Ja painoton pakki, mikä tuolla on, niin silloin sauma mennä tuonne takatolpalle hakee irtokiekkoja ja maskimiehet on erittäin aktiivisia. Ja sitten aloituksista. Tässä on sauma, jossa ampuu heti, mutta tulee vähän huonosti, käyttää viivaa ja nyt tää lähtee taas rullaamaan. Eli päätymies tarjoaa tonne, että saadaan neliöä vähän tiiviimmäksi. Ja nyt huomataan, tuolla olisi takatolpalla olisi mies, neliön keskellä olisi mies, viivalla olisi mies. Ja saman tien, kun jos viivalle tulee, niin sieltä pitää tulla sitten saman tien laukauksia. Liikkeelle, kun tästä mennään ja tästä tulee laukauksia. Huomataan erittäin tiivis maaliedusta pelaaminen, että siellä on kolme miestä hakkaamassa kakkoskiekkoja sisään. Ja aloitus. Tästä tulee tämä erittäin hyvin suunniteltu aloitus, mistä tulee maali. Me huomataan, että Piitulainen huomaa, että Jaa Kuusela on vähän haistamassa tuolta irtokiekkoa, mikä aloituksen jälkeen jäisi lähes sinne, niin hän jää vapaaksi ja pääsee ykkösellä ampumaan. Eli aloitukset merkkaa ylivoimassa ihan älyttömästi. Sen voittamalla tulee välittömästi maalipaikka, tai jos se hävitään 100-0, niin se purkaantuu kyllä toiseen päähän. Sitten täytyy olla sisäänvieti erittäin laadukas. Ja tässä näkyvillä liigan parhaita ylivoimaprosentteja, ylivoimamaalien määrä ja sitten oikeassa laidassa sarjasijoitus. Ja kuten huomaamme, ehkä jopa hiukan yllättäen, että ylivoiman toiminta ei tällä kaudella toistaiseksi korreloi ihan hirveän paljon sen kanssa, miten sarjassa on menestytty. Sean, yllättääkö tämä sua? Eikö toi vähän tue jopa sun pointtia siitä, että se ei ole kaikki kaikessa syyve? No joo, tätä voi katsoa. Joo, ehkä vähän yllättää kyllä, mutta siinä tulee just siihen, mistä puhun vähän aikaisemmin, että se suhde ylivoiman ja alivoiman kanssa, että se on hyvä.
niin sitten mä halusin nähdä sen statistiikan. Siitähän tässä nähdään sitten näitä heikoimpia ylivoimajoukkueita, että siellä 11 eli pohja vitosessa on kärkijoukkue Kärpät, Tappara, Lukko, eli aika lailla häränpyllyä heittää. Ässät on toki siellä viimeisenä. Mitä sä sanot, Arske, tästä näin? Oot sä yllättynyt näistä? No joo, yllättynyt sinänsä joo, mutta se, kun ruvetaan playoffeissa taas pelaa niin kuin voitossa, ruvetaan pelaamaan sitä kultamitalista ja sen, niin siellä yleensä ne YV:t, niin kuin ainakin missä finaalisarjoissa mä oon ollut erittäin tärkeässä roolissa. Joo. Eli tietenkin runkosarja on semmoinen, että tämän ymmärtänyt Kärpissä, niin ei sielläkään ihan älyttömästi niin kuin paneuduta siihen. Halutaan saada se oma peli kuntoon varsinkin alukaudesta ja kun se kumminkin kantaa noin hyvin, niin ei kannata sillain olla tarviolla huolissaan. Se kumminkin huitelee siellä 20 lähellä. Eli kun siellä parhailla on ne prosentit siellä 2-5, vähän vajaa 2-5, niin ei tarvitse niin kuin kaikkea paukkua pistää siihen. Sano vaan tiivisti. Mä komppaan vielä nopeasti tuosta playoffeista, niin se, miksi se korostuu siellä, on se, että siellä tehdään vähemmän maaleja, pelit on vähän tiiviimpiä, niin se yksikin maali on niin ratkaiseva siellä. Totta, joo, runkosarjassa ei pelata myöskään ihan niin isoista asioista saamieni tietojen mukaan. Mutta hei, Kouvolan KK, liigan tämän kauden ykkösjoukkueen ylivoimalla. Mihin perustuu tämän joukkueen suuruus? Tässä nähdään näytteitä, tietysti Malte Strömwall tässä kuvassa kultakypärässä on semmoinen kaveri, jonka varaan toi toki rakentuu. Mutta onko KK YV ylivoima ylipäätään sun mielestä niin hyvä kuin miltä se näyttää? Se on kyllä hyvä, koska siinä on oikeastaan kaikki, mitä hyvä YV tarvii. Mun mielestä ne pelaajat osaa liikuttaa kiekkoa ja löytää toisiaan, eli taitavia pelaajia. Sitten siellä on aika hyvää liikettä siinä ylivoimassa kanssa. Eli jokainen pelaaja on vähän semmoisessa niinku moodissa siinä, että ne pystyisi niinku ottaa sitä kiekkoa maalle päin tai itse tekee jotain ratkaisuja. Ja se on aina vaikeampi alivoiman pelata sitä vastaan. Ja sitten vielä on semmoinen kuin Malte Strömwall siellä, eli liigan paras veto, niin sekin on semmoinen huikea pelote aina siellä. Vaikka ei edes pelattaisi hänelle kiekkoa, niin hän on kuitenkin siellä, niin se vaikuttaa sitä alivoimaa huomattavasti. Sano vaarska. Niin, pakko ottaa tässä, kun Tapparan YV-mestaruusvuonna toimi, niin se oli semmoinen muuan Patrick Laine oli pamauttelemassa tuossa kohtaa, niin ei se... Et kunhan sä pitäisit sille kaverille tuohon suoraan niin jalko tai mihin ikinä sä haluat, onko takajalalle se kudin vai etujalalle vai jalkojen väliin, niin kun sä sinne pistät vaan hiljaisen tai kohtalaisen semmoisen syötön siihen kohtaan, minne se kaveri sen haluaa ja se pääsee puhtaalta kiekolta ampuun sen, niin se on aina se YV-vaarallinen. Kun meillä kaikissa joukkueista ei löydy tämmöisiä pyssyjä, mitä Malte niin kun on. Niin. Ja kun katsoo, mitä tämä koko ryhmä tässä nyt on, joka studion lattiasta, hienosti nousee haattajaa pitkästä, hakullisia kumppaneita, toi on kilpailukykyinen. Joo, siinä on taitoa, siinä on laukaisuvoimaa, siinä on vähän kokemustakin ja siellä niin kuin kaikki noin, kun sanoo, että Haata JPK on muutaman YV:n pistänyt kuntoon urallaan, että niin kuin se maltti, mikä hänellä on ja löytyy se kutiuhka, mutta sitten raksuttaa noin kumminkin toi pikkuset aivonystyrät tuolla ja pystyy sen syötönkin vielä hakemaan sinne jopa laukaisuuhan annon jälkeen, niin se tekee niin kuin YV:stä hyvän. Aina kun YV:llä on monta eri vaihtoehtoa, niin se vaikeuttaa sitä alivoiman pelaamista. Katsotaan jotain Tepsiä, niin se on sama kuin siellä on Filppula, Palve, esimerkiksi Kakko. Se on semmoisia pelaajia, että sä et ikinä tiedä, minkälaisen ratkaisun ne tekee. Juuri näin. Niin KK on ylimmä sama juttu, että siellä on niitä pelaajia, jotka voi toteuttaa joskus semmoisiakin asioita, mistä ei ole ollenkaan sovittu. Joo, tulee se luovuus sieltä esiin ja Malte Strömwall mainittu. Hän on ennätysvauhdissa tällä kaudella, jos puhutaan ylivoimamaaleista. Tämä statistiikka sen teille todistaa. Mika Pyörällä, Spede 17 häkkiä kaudella 06-07. Taisi olla kaikki Ari Wallinin syötöistä, ei mennä siihen nyt tarkemmin. Sieltä löytyy kuriositeetteja, kuten Klubnaa ja varmaan Jussi Makkonenkin sieltä kuriositeetiksi voidaan nimetä. Mutta Strömwall tällä hetkellä 13-23 pelin jäljellä. Ei tarvii olla Lassia nähdäkseen, että tuosta on hyvät mahkut painaa vaikka 18 taulua jäädä historiaan. Joo, mutta se on semmoinen homma, että kyllähän Maltti alkaa olemaan merkattu mies. Eli varmaan tuossa alukaudella pääsi pikkusen niin kuin puskasta pamautteleen siihen ekalle kuukaudelle YV-maaleja, että ei ollut ihan niin kuin vielä tiedossa, minkälainen asettua KK Laun YV:ssä. Mutta hei, tuohon tullaan palaan tänillä aikana. Voiko Malten laukauksen pelata todella pois? Ja jos sen pelaa pois, mitä muuta silloin aukeaa? Toi on hyvä avaus, Arska, mutta me siirrytään kohti Pelikanssia. Tässä kohdassa saadaan käsiteltyä muitakin hyviä YV-jengejä. Lahden Pelikanss nimittäin alkukaudesta jopa ratsasti tämän ylivoiman voimin. Se oli todella laadukasta, mutta kyllä se on jatkunut tähän päivään saakka, Sean. Joo, se on. Ja mulla oli hyvä keskustelu Saarisen Jessen kanssa. Siitä on kyllä vähän aikaa, mutta vähän silloin puhuttiin kanssa YV:stä ja miten he on sitä treenannut, niin aika paljon ne saa itse
itse sitä ylivoimaa niin kuin suunnitella. Et siellä on annettu aika vapaat kädet, varmasti valmentajat siellä auttaa, mutta Pelikans on semmoinen jengi, joka on onnistunut siinä, että ne pelaajat on löytänyt hyvän yhteissävelen yhdessä. Mikko Kousa viivalta. Kyllä, joo, siinä on se mun mielestä Kousalla erittäin, erittäin hyvä veto, eli hän on niin kuin periaatteessa Pelikanssin semmoinen no yksi niistä vetäjistä, onhan siellä muitakin, mutta pelaa erittäin hyvin, ja sitten on Saarisen Jesse ja Zohorna, mun mielestä niitä ehkä heidän ylivoiman liidereitä. Ja sitten löytyy kätisyyksiäkin myös, Ari Valli. Löytyy, ja pakko tuo Zohorna ottaa siinä, kun hän näitä YV-maaleja tänä vuonna pamautellut, niin pienistä kulmastakin löytyy se rannelaukaus sinne. Se ei niin kova kuin Malttila, mutta se on semmoinen erittäin tarkka ja lähtee nopealla sipasun lähtee ja molemmat YV tai yläkulmat hallussa. Mutta pakko sanoa toi vielä, toi kaski ja niin kuin Kousa tuossa, niiden liike tuossa potkulautaa käyttää ja on koko ajan niin kuin vetouhkaa, mutta pystyy myös sen vetouhan jälkeen siirtämään sen kiekon. Tuossakin näkyy tuo S-maali, mikä tuli, niin oli joutunut molari lähteä vastaan tuohon vetoon, missä oli Kousa ja maila pystyssä, mutta pystyi kääntämään loppuun ihan tyhjiin niin kuin Saarisen Jepelle. Se niin kuin se löytyy, että niin kuin jollain pakeilla käsi pystyy, niin on se lukittuna se yksi juttu, kun kuti on päätetty, niin se on se kuti lähtee, mutta sen pystyy lopussa vetämään pois ja kääntämään vielä johonkin, niin se on se, niin kuin se erittäin tärkeä YV-uhka. Ja näitä asioita pyritään tänään mahdollisuuksien ja ylivoimien tarjoimien saumojen puitteissa piirtämään teille, osoittamaan kätisyyksiä kaikkia ja tämmöisiä pieniä siirtoja, potkulautoja sun muita, mikä se ylipäätään onkin, jalat auki ja liikutaan sivuttaissuunnassa, mutta nyt loppuu Nyholmin studiopaletti, mennään Turun Palloseuraan. Joukkue, jolla löytyy, voiko jopa sanoa, se on liigan kaksi parasta ylivoimapelaajaa, jos puhutaan Malte, niin taidoiltaan Oula Palve ja Ilari Filppo. Kyllä mä sanoisin, varsinkin. No joo, molemmat, en lähde noista, mutta joo. Vaikea se on erottaa näitä. Hyviä. Joo. Ja silloin kun Filppula on poissa, niin edelleen sinne jää se Palve. Ja nyt tuli Petrus Palmu, musta 5-2, joka nähtiin Ikan piirroksissakin tuota vasemmalta pyörittämässä. Tässä on todella paljon, sanotaanko se sana, Arska, aihioita. Tässä on erittäin paljon aihioita, mutta kyllä jotenkin toi Palve ja Filppula siihen alkukauteen, kun ne oli yhdessä, kun se ja Pudis sinne nousi takatolpalle, Väyrynen keskellä vetouhalla ja se Palven loppuun asti se syötön peittäminen poikittain Filppulalle ja oli läheltä kattoon lokakuussa Pelikans TPS, jossa kaikki maalit TPS teki tyhjiä lukunottamatta teki YV:llä, niin se uhka, mikä siinä koko ajan oli, ja viivassa on tommonen kuti vielä kuin Heikkinen, ja Palvella on siinä monta paikkaa, mihin hän pystyy laittamaan, mutta sitten se, että mikä hänellä on, niin maalia kohti, kun hän on liikkumassa ja se vetouhka on päällä, silloin pystyy sen ratkaisun tekemään, mihin hän sen kiekon laittaa. Ja yleensä pistetään sinne, mikä niinku kannattaa sillä hetkellä tehdä, että vetää tai Väyryselle keskelle, Pudiselle takatolpalle siihen mailaan vaan, minkä Pudis puristaa jäähän. Ja, tai sitten poikittaa Filppulalle, joka pystyy ottaa jopa haltuun, on aika ottaa haltuun ja pistää selkeä rannekuti ylhäällä. Kyllä. Ja sitten katsotaan vielä graafisessa muodossa liigan tämän kauden tehokkaimpia ylivoimapelaajia. Joo, Malte Strömwall, nimi mainittu muutaman kerran, mutta hei Ilkka Heikkinen, joka tässä myös tuli esiin, TPS-laukaisuuhka. Ei yllätä ketään, Ilari Filppula ei yllätä ketään, mutta ehkä Teemu Turunen on sellainen, joka tuo taustalta on koko kauden kaikissa tilastoissa, se on noussut esiin, ja toi on aika vahvaa rekordia kyllä. Joo, toi on erittäin vahvaa. Kyllä Teemulla, siis hän on ollut, tai Turusella on ollut erittäin, erittäin hieno kausi, ja kyllähän se, että jos sä oot pistepörssin kärjessä tai kärkipaikoilla, niin kyllä sun pitää olla sellaisessa joukkueessa, että se ylivoima toimii, koska sieltä tulee suuri osa niistä pisteistä. Että sikäli tietty ei silleen yllätä, että hän on tuossa. Totta. Noin. Ja sitten tulee hakullisia kumppaneita vielä siihen listaan, jotka kaikki pelaavat erinomaista kautta. Mutta hei, on mietitty Oulun Kärpistä, että mikä se heikkous voisi olla, kun kaikki kulkee, kaikki menee niin hyvin ja varmaan 50 pinnan johto sarjataulukossa. Yksi osa-alue löytyy, missä Kärpät ei ole niin hyvä. Se on ylivoima. Päävalmentaja Mikko Manner kertoo hiukan seuraavaksi, että mikäs juttu tämä oikein on, tämä Kärppien YV-farsi. Kyllähän siinä on niin kuin periaatteesta paljon kysymys ja taas tämmöisestä tietynlaisesta matematiikasta, että jos alivoima pyrkii suojelemaan pisteiden välistä aluetta ja luomaan sinne vähintään tasavoimaisen tilanteen, niin ylivoimahan kaiken eri mukaan pitäisi, kun on yksi mies enemmän, niin pyrkiä taas pääsemään pisteiden sisään ja kun kiekko tulee sinne lähelle maalia, niin siellä pitäisi olla aina siinä irtokiekossa yksi pelaaja enemmän. Eli puhutaan tämmöisestä yhteisestä rytmistä ja sitä mä oon ainakin paljon yrittänyt tuolta NHL-peleistä katsomalla niitä maaleja, niin kopioida ja omaksua ja sitten tuoda joukkueelle. Et se on se vähimmäisvaatimus, että kun se kiekko pelataan maalille, niin siihen laukaukseen
siihen jälkihetkeen, niin siinä on, sulla on enemmän sun värisiä maljassa kuin toisen värisiä. Ja sitten taas tullaan sen jälkeen niihin, että kuinka nopeasti syötä, kuinka paljon ammut ja tämmöisiin yksityiskohtiin. Ja vielä jos ajatellaan, että ketkä on hyviä ylivoimapelaajia, niin kyllähän se sellainen pisteiden tekohistoria on aika tärkeä. Jos olet pikkupoista asti tottunut tekemään tehopisteitä, niin sulla on mahdollisuus sitten käyttää sitä omaa oivaltavuutta, oikea-aikaisia syöttöjä, laukauksia, piilotettuja tällaisia, niin myös aikuisiässä. Että harvoin käy niin, että jos et ole ikinä tehnyt tehopisteitä, niin sitten sulla on joku valmentaja, joka on niin hyvä, että se sanoo, että syötä vaan tonne ja tonne, niin tulee maaleja. Ei vaan kyllä se vaatii niin kuin oivaltavia pelaajakin. Ja tuntuu, että kun kevät koittaa, niin ehkä pelaajillakin tulee napsun verran enemmän semmoista tiettyä päättäväisyyttä ja sellaista niin kuin asennetta tai terävyyttä siihen ylivoimaan, ja ne laukaisumäärät ja semmoset syöttönopeudet korostuu. Ja sitten taas kauden aikana välillä niin voi olla, että varsinkin näissä isoissa kaukaloissa niin sitä kiekkoa haudotaan vähän liikaa ja ei malteta pitää asioita yksinkertaisina. No yleisestikin se, että päästään niinku sinne alueelle ja sitten ihan simppeleitä juttuja. Kiekko liikkuu mahdollisimman nopeasti, että ei jäädä hautoa sitä. Ja kätisyydet on toinen ja tietenkin siellä on huippuosaamista, eri ominaisuuksia, niin niiden käyttäminen hyväksi. Se on kumminkin pienistä asioista kiinni, että sieltä rupeaa tehoja tulee. Ja paljon laukauksia ykkösellä. Koko ajan suhkaa päällä, sitä pyritään hakemaan. Sitten meillä on pari aika isoa kaveria siellä maalin edessä. Niin siihen se perustuu. Siinä pähkinänkuoressa ylivoimapelin tärkeimpiä palasia, mutta kuka tai ketkä kokoavat joukkueissaan ylivoiman palapelin kohdalleen? Totta kai siinä on varmaan semmoisia, jotka on monta vuotta tahkonut tää ylivoimaa ja on niin sanotusti niitä pelintekijöitä, niin totta kai heillä on se suurempi vastuu. Mutta jokainen saa kyllä ottaa, että jos tulee, että on yö NR-peleistä jotain hyviä kikkoja löytänyt, niin saa kyllä tuoda ihan vapaasti esille, että ei täällä ketään lytätä. Että no kyllä meillä varmaan päävalmentaja Lehterä on isoimmassa, että oikeastaan hän antaa niinku malleja pelaajille ja paikkoja pelaajille, ja tietysti pelaajat saa sitten omia visioita kanssa suorittaa ja sopia omia kuvioita kanssa. Saarisen Jeppe on meidän siinä ylivoimaviisikossa ainakin isossa roolissa ja Jeppe on kyllä sellainen nestori siinä, että sen sanaa kannattaa kuunnella. Rintasen Kimmo varmasti auttaa, että hänellä on paljon osaamista ja Salolla myös, mutta aika usein se on kuitenkin sit ne, ketkä niinku pelintekijän paikalla pelaa, niin ne sit laittaa jätkät niille paikoille, mihin itse haluaa. No valmentajat antaa jotain vinkkejä, että mitä heidän mielestään kannattaa pelata ja vähän kataa ehkä vastustajan alivoimaa, että miten he pelaavat ja muuten käydään sitten niinku ylivoimakentällisen kanssa läpi asioita. Toimivasta ylivoimasta löytyy maalintekijöitä, syöttelijöitä ja maskimiehiä, mutta kuka nousee pelaajien mielestä erityisesti ylivoimaspesialistina ylitse muiden? Mun mielestä ainakin kun reineissä mennään, niin täytyy nostaa omasta joukkueesta Juhani Asu esille, että ei se aina kiva ole siellä olla, kun rantakari tykittää viivasta, mutta aika mukavasti se poimii niitä irtokiekkoja ja että siinä mielessä arvostan hänen toimintaansa. Kyllä mä tuo Kalaputa Antti nostan tosta viereltä, että siinä on aika sellainen YV-maestro. No siis pakko se on sanoa tuohon toi Maltte Strömvalli sillä lailla, että käytiin taas Kouvolassa ja saatiin pimennettyä totta kai se sieltä, mutta kyllä alati vaarallinen tällä hetkellä ja hakee yksin kiekko maalin takaa, tuo se aika helponnäköisesti alueelle ja pystyy se 15 maalia YV:lläkin paukuttaa siinä, niin pakko se on sanoa, että aika niinku ylivoimaisestikin mun mielestä ollut kyllä tuhosi jätkä näin niinku puolessa välissä kautta. Kyllä Tepsissä on pari sellaista, että Filppula on huikea syöttä ja sitten Palve on kyllä hyvä pelaa siinä, että on pelannut AV:tä vastaan, niin ei ole helpoimmasta päästä. No ehkä mä vastaan tuon mun kollegan tuon Filppulan tuosta viereltä. Aika juonikas, että hienosti osaa syöttää kyllä pieninkin väleihin. Sakari Salminen, että hän on aika taitava ja tietysti kova laukaus on tuolla Maltte Strömvallilla, että niitä varmaan paljon, mutta sanotaan nyt tuolla Strömvallin KK:sta ainakin tehnyt paljon ylivoimamaaleja, mutta jos se Turunen kehu mua, niin kehutaan nyt sitäkin sitten.